Hyvää iltapäivää omasta puolestani kaikille ja kiitos kutsusta tähän tilaisuuteen. Ja mulla on ilo tuoda itse asiassa ministeri Kososen terveiset tähän tilaisuuteen ja ministeriön terveiset. Hyvät korkeakoulutuksen kehittäjät ja arvioinnin asiantuntijat, koulutus, tiede ja tutkimus on näitä yhteiskunnan kivijalkoja. Ne on hyvinvoinnin kannalta olennaisia välttämättömiä tekijöitä. Ja me tarvitsemme nyt ja tulevaisuudessa vahvaa uutta tietoa synnyttävää perustutkimusta ja koulutusjärjestelmä, joka on laadukas, joka takaa kaikille mahdollisuuden oppia ja kehittää kykyjään ihan sieltä varhaiskasvatuksesta korkeakoulutukseen saakka. Tämä on koko ajan tärkeämpää tässä nopeasti muuttuvassa maailmassa. Me tiedetään ilmastonmuutos, globalisaatio, teknologinen kehitys, väestönmuutos ja työmurros. On se esimerkkejä niistä tekijöistä, jotka muuttavat maailmaa ja Suomeakin ihan ennennäkemättömällä tavalla. Vahva osaaminen, innovatiivisuus, luovuus ovat edellytyksiä sille, että me kykenemme sopeutumaan näihin muutoksiin ja myöskin muuttamaan maailmaa. Ja vielä tärkeämpää tosiaan on, että meillä on kykyä ratkaista ongelmia, muokata maailmaa myöskin haluamaamme suuntaan. Ministeri olisi halunnut korostaa hallituksen roolia ja sitä, miten hallitus rakentaa sosiaalisesti, taloudellisesti ja ekologisesti kestävää Suomea. Ja se tarkoittaa nimenomaan osaamisen, sivistyksen, korkeakoulutuksen ja tutkimuksen aseman merkittävää vahvistamista myöskin hallituksen toiminnassa. Hallituksen keskeinen koulutuspoliittinen tavoite on koulutus- ja osaamistason nostaminen kaikilla koulutusasteilla. Ja tämä koulutustason nostaminen ja siinä onnistuminen on tulevaisuuden kannalta ensiarvoisen tärkeää. Työllisyyden ja kestävän kasvun vahvistaminen edellyttävät, että meillä on jatkossakin korkeatasoista osaamista. Meillä on hallitusohjelmassa asetettu tavoitteeksi, että vuoteen 2030 mennessä 25-34-vuotiaista 50% olisi korkeakoulututkinto. Ja tämän lisäksi korkeakoulujen koulutustarjonnan tulisi palvella myöskin jatkuvan oppimisen tarpeita. Eli kaikkien meidän, jotka tarvitsemme elämän eri tilanteissa uutta osaamista, osaamisen uudelleen suuntaamista ja osaamisen päivittämistä. Näiden tavoitteiden saavuttaminen vaatii korkeakouluilta paljon ponnisteluja. Ne vaatii myöskin hyvin monia ratkaisuja elämän eri alueilla ja eri hallinnonaloilla. Korkeakoulujen on turvattava tutkintoon johtavan koulutuksen mahdollisuudet, edistettävä jatkuvan oppimisen mahdollisuuksia ja samalla huolehdittava myöskin siitä, että koko ajan kehitytään, mennään eteenpäin ja kehitetään edelleen laatua. Tulevaisuuden keskeisiä kysymyksiä onkin korkeakoulujen ja korkeakoulujärjestelmän kyky kehittyä ja siinä arvioinnilla ja tänäänkin julkistettavilla alakohtaisilla arvioinneilla on suuri merkitys. Hallitus on painottanut sitä, että hallituksen toimissa tutkittua tietoa hyödynnetään entistä paremmin. Ja tärkeää on, että myös korkeakoulujen ja poliittisen päätöksenteon välillä on tiivistyvää vuorovaikutusta. Ja monipuolinen arviointitieto, jota tänäänkin me käsittelemme ja josta keskustelemme, on oleellinen osa tietoon perustuvaa päätöksentekoa ja koulutuksen kehittämistä. Se on paitsi arvokasta, se on myös välttämätöntä, jotta koulutuspolitiikan toimijat ja korkeakoulut voivat tehdä tehtävänsä. Arviointitieto auttaa meitä kehittämään koulutusta nopeasti muuttuvassa toimintaympäristössä. Karvi on näistä syistä keskeinen osa meidän laadukasta koulutusjärjestelmäämme. Karvin arvostus nousee hyvin esille myös sidosryhmien antamassa palautteessa. Ihan tiivistetysti sanottuna Karvi on merkittävää työtä tekevä arvioinnin asiantuntija. Hyvät kuulijat, Suomessa korkeakoulujen arviointitoimissa on noudatettu kehittävän arvioinnin periaatteita. Ja kehittävä arviointi nojaa korkeakoulujen vastuuseen oman toimintansa kehittämisestä ja laadusta.
Tavoitteena on ihan alusta lähtien ollut korkeakoulun henkilöstön, opiskelijoiden ja sidosryhmien osallistuminen korkeakoulun toiminnan vahvuuksien, hyvien käytäntöjen ja kehittämiskohteiden tunnistamiseksi. Kehittävä arviointi tukee korkeakouluja niiden omien tavoitteiden saavuttamisessa ja tällä tavalla luo edellytyksiä systemaattiselle ja jatkuvalle kehittämiselle. Ja tämä on oikea tie. Kehittävä arviointi on edistänyt korkeakoulujen laatukulttuurin syntymistä ja korkeakoulutuksen osalta on helppo todeta, että Karvi on onnistunut rakentamaan läheiset ja luottamukselliset suhteet ja yhteydet sekä korkeakoulukenttään että sidosryhmiin. Karvin ja korkeakoulujen yhteistyö näkyy myös näissä arviointitulosten laadussa. Niissä on mahdollisuus päästä pintaa syvemmälle, kun uskalletaan ja tahdotaan keskustella avoimesti. Opetus- ja kulttuuriministeriössä on myös pitkään pohdittu, miten tarpeellista ja hyödyllistä arviointitietoa pystyttäisiin hyödyntämään entistä paremmin. Siihen tuossa avauspuheenvuorossakin viitattiin, että itse asiassa me ollaan tänään tässä näidenkin arviointien osalta vasta tien alussa. Miten me pystyisimme hyödyntämään entistä paremmin ja miten näiden arviointien avulla voitaisiin muodostaa kokonaiskuvaa korkeakoulujen, koulutuksen ja tutkimuksen laadusta ja tilasta? Arviointiin pohjautuva tieto volyymiltään suurista ja tärkeistä korkeakoulutuksen aloista, humanistisesta, kauppatieteestä ja liiketaloudesta, tekniikasta ja yhteiskuntatieteestä on olennainen osa tämän kokonaiskuvan muodostamista. Missä mennään nyt? Millaisia kehittämistarpeita muodostuu? Kun tarkastellaan erityisesti koulutustarjonnan nykytilaa, tutkintojen osaamislähtöisyyttä ja työelämärelevanssia? Meillä on odotukset aika korkealla. Itse ehtinyt selata nämä kaikki julkaisut jo läpi. Ja ilolla tietysti totean, että siellä on paljon hyviä keskustelun aineksia. Mutta siellä on myös paljon teemoja, jotka nostaa ehkä vielä enemmän kysymyksiä kuin vastauksia. Ja poliittinen päätöksentekijä kaipaakin rohkeita näkemyksiä ja kehittämisehdotuksia. Ja sen takia meidän pitää pystyä myöskin näissä jatkokeskusteluissa näiden tänään julkistettavien arviointien pohjalta niin tekemään myöskin ehkä ehdotuksia poliittiselle päätöksentekijälle. Haluan tässä lopuksi vielä kiittää omasta puolestani ja ministeriön puolesta ja ministerin puolesta arviointiryhmiä ja Karvia tästä ansiokkaasta työstä. Ja tämä päivä virittää meidät varmasti ajatusten vaihtoon, vilkkaaseen sellaiseen, ja on hienoa, että meillä on nyt käytettävissä arviointiin perustuvaa tietoa, joka mahdollistaa sitten tämän meidän jatkokeskustelun. Samalla saamme tästä keskustelusta sekä näistä arvioinnista että tämän päivän keskusteluista eväitä jatkotoimille niin korkeakouluissa kuin ministeriössäkin. Ja kaiken tämän arviointitiedon valossa on syytä pohtia, miten me voimme edelleen kehittää korkeakoulutusta, millaisessa rakenteessa, millaisessa keskustelussa me voidaan viedä näitä ajatuksia eteenpäin. Mä toivotan meille kaikille oikein antoisaa seminaaripäivää. Tavataan tässä päivän mittaan moneen otteeseen ja johtopäätösten aika on tosiaan myöhemmin. Tässä vaiheessa on kiitosten aika tämänhetkisestä ja tähän asti tehdystä työstä. Kiitos.